Sinä et sitten suruaikaa paljon vietä. No paraskin puhuja. Itse juoksit suoraan poikas hautajaisista Katarinan sänkyyn. Oliko sulla oikein asiakin? Ei mitään niin tärkeää, etteikö se voisi odottaa. Jatkakaa ihmeessä siitä, mihin jäitte. Tarkoitus nimenomaan oli, että noin kaksi ei saisi tietää mitään tästä meidän. Ehkä tää oli ihan hyvä juttu. Näet sä, miten mustasukkainen Sebastian Musta oli? Saakeli. Siis poliisi kuuli, kun mä tunnustin Marian yliajon. Mä oon hukassa. Hei. Mutta minkä takia poliisi kuuntelee sun asuntoa? Mä autan poliisia, että ne sais Liisan kiinni. Se, että Liisa ja minä palattiin yhteen, se on pelkkää esitystä. Ainakin mun puolelta. Minkä ihmeen takia? No mä yritän saada Liisan tunnustamaan sen vanhat rikokset. On sun elämä mennyt jännittäväksi? On joo. Vähän liiankin. Mun elämässä tulee olemaan jännitystä siinä, että tarjotaanko vankilan ruokalassa hernesopan kanssa pannaria vai ei. Mitä sä vedät? Mä pystyn hankkimaan mitä vaan. Kiitos, en mä tarvii, kun mä oon kuivilla. Ootko varmasti? Sä vaikutat masentuneelta. Mulla olisi jotain, jonka avulla sä leijut kohta pilvissä. No mä oon masentunut ja vihana ja pettynyt. Mut kyllä mä nyt selvin tästä ilman kamaa. Soita, jos mieli muuttuu. No ei muutu. Mitä Helenakin sanoo, kun poliisi tulee kesken illallisen ja lyö mut rautoihin? Ja mitä Talekin ajattelee, kun vaarinsa talutetaan Mustaan Maijaan? Ei Seppo, hei, eihän tässä nyt kukaan ole taluttamassa ketään yhtään mihinkään. No, mutta kun mä suorasanaisesti tunnustin, ei poliisi voi jättää sitä huomiota. No ehkä se Antti ymmärtää, jos me selitetään sille, että kysymys oli pelkästään väärinkäsityksestä. Joo, Antti uskoo se ihan varmasti. Kyllä me jotain keksitään. Ennen kuin Antti ehtii kuunnella ne nauhat. Mitkä nauhat? No siltä kuuntelulaitteelta menee kaikki puheet suoraan Antin tietokoneelle. Eikö se kuuntelekaan sua jatkuvasti? No eihän se ehdi. Se hoitaa tätä juttua muiden töittensä ohella. Eli siis jos Antin tietokone vaikka varastettaisiin tai sille sattuisi jotain, niin se mun tunnustuskin niin katoaisi. Näin on, joo. Niin, edellyttäen, että jotain sellaista ikävää pääsisi sattumaan. Joo, niin jos. Mä tästä taidan lähteä töihin. Nyt jo. Kahvi olisi just valmista. No ehkä mä yhden kupin voin ottaa. Musta tuntuu, että mä oon viime aikoina ollut vähän tuhmaa. Tulisiko konstaapeli suoraan töistä vähän pamputtamaan mua? Ja ottais vaikka käsiraudat mukaan. Mä oletin, että tää jäisi vaan tähän yhteen kertaan. Katarinan takiako? Mä en ole valmis vielä uuteen suhteeseen. Kuka tässä nyt mistään suhteesta on puhunut? Hauskanpito mulla vaan on mielessä. No vaikka mä en Katarinan perään haikailekaan, niin en mä silti halua tuottaa sille mielipahaa hauskan pidonkaan varjolla. No en mäkään olisi halunnut, että Sebastian saa tietää. Mutta en mä myöskään aio pyydellä sitä anteeksi, että mä jatkan elämääni. Yrittäisit kultaa nukahtaa. Tuliko maitopulloa mukaan? No tuli, mutta ei se ole maistunut koko päivänä. Terve! Ei kai tän pikkujäpikän huutoa häirinnyt tätä naapureita öisin. Joo, en mä mitään oo kuullut. Se huutaa nykyään yötä päivää. Alkaa korvat saada siihen malliin, että pitäis varmaan ostaa kuulosuojaimet. Miettisit vähän, mitä sä sanoit. Mitä? No, Sebastian on just menettänyt lapsia ja sä valitat sille, kuinka kauheita on, kun vauva itkee. En mä yhtään ajatellut. Sebastianin sijassa mä olisin varmaan aivan romun. No niin minäkin. Eikö ne mukaan Isabellan kanssa huomannut, että Alexander ei ole terve? Ei sitä sairautta voinut huomata etukäteen. Eli Outsellakin voi olla mikä tahansa sairaus, eikä me vaan huomata sitä. Outsella on vaan joku itkunen vaihe. Siinä kaikki.
Päivystysjonot odottaa. No niin. Mä voisinkin tulla jonon perälle. Voisit rokottaa mut Isabellaa vastaan lopullisesti. No eiköhän sellaista myrkkyä olemassakaan, joka siihen naiseen tepsis. Säkä et sit ilahtunut niitten petileikkeistä. Mä en vaan arvannut, että Antti halusi loukata mua niin paljon, että se menisi sänkyyn naisenkaan, joka vihaa mua. Mä se vaan halus seksiä. Isabella oli siinä mielentilassa, että sillä oli helppo houkutella mukaan. Mun tuntema Antti ei toimisi niin. Mutta toisaalta sitä miestä ei taida enää olla olemassakaan. Jotain outoa tässä nyt on. Yleensä poika nukahtaa heti 200 metrin jälkeen. No yliväsymystä varmaan. Mistä se voi oikein tietää? Mitähän poikaa koskee nyt? Hei, odot. Pojan pää on aivan kuuma. No huutaessa tulee kuuma. Millainen kohan Alexander oli, kun se meni tajuttomaksi? Hei, nyt lopetat ton hössytykseen. Täsköhän varmuuden voisi käyttää oot sitä lääkärissä. Jos sä et muuten saa mielenrauhaa, niin vie vaan. Mut mä oon aika varma siitä, että se huutaa pelkästään päiväunien puutteesta. No hei, mikä sut noin vakavaksi vetää? Kun mä mietin vaan Peppiä. Mä ainakaan ikin itse vois harrastaa seksiä rahasta, vaikka olisi mikä tilanne. Peppi oli siinä vaiheessa käyttänyt pitkää kamaa. Se oli joutunut velkoihin. Peppi on luoma itsensä. Niin, no en mä sitä tuomitsekaan, lähinnä säälin. Hei, laita sekin jotain päälle. Mitä sä täällä teet? Kiva nähdä suakin. En mä nyt sitä. Ajattelin vaan, että sä oot päässyt pois vierotuksesta. Täältä molemmat petturit sitten oottekin. Mitä sä nyt oikein selität? Sä oot niin tekopyhä, että mä oksettaa. Mä kuulin Lasselta, että te ootte ottanut poliisi saamaan Sergein vankilaan. Meidän oli pakko. Sergei on rikollinen ja yksi syyllinen siihen, että miksi sä aloit käyttää huumeita. Moi! Ossi, täällä on Seppo. Eli mulla on ollut tapana tarkistaa lapsiperheiden pistorasiat. Teidän poikakin alkaa olla konttausiässä. Meidän poika osaa jo kääntyä vatsalle. Kyllä mä voin ne suojatulpat laittaa itse, on mulla sen verran aikaa. No ei sulla oo. Kyllä mä tiedän lapsiperheen arjen, se on aika touhuamista. No itse asiassa ei kyllä viime aikoina paljon muuta kereet kuin kantelemaan outseita sylissä. Miten, oiskohan Antilla mitä sitä vastaan, että mä kävisin senkin huoneessa? Mitä mun huoneesta? Seppo tarkistaa pistorasioita. Sen kuvaa. Mä käyn suihkussa ja painun saman tien duuniin. Missä sä oot ollut koko yön? Nukahdin työpöydän ääreen. Ettei vaan se samaisen työpöydän ääressä tai jopa päällä olisi tehty muutakin kuin nukuttu. Hei, me mennään illalla Amandaa syömään. Ootko tullut mukaan? Kiitti tarjouksesta, mutta mulla menee myöhään. Cindy, mä lähden kyllä viemään nyt pikkukaveria lääkäriin. Ja me ei kerrottu sulle, että Sergei joutui vankilaan, koska me vaan pelättiin, että sä masentuisit ja alkaisit taas käyttää. Kuvittelitteko te, että mä en saa missään vaiheessa tietää? Vai ajattelitteko te, että mä tuun aina ole vierotuksessa? No ei me saateltu niin pitkälle. Ja on kyllä ihan parempi, että sä pysyt erossa siitä jätkästä. Sä et tiedä, mikä mulle on parasta. Hei, Sergei hakkasi Jirin mustelmille silloin, kun Jiri pääsi huumebisnesten jäljille. Niin, no kai itsepuolustus on sallittua. Mä itse paikkasin ne jäljet ja sellaista ei todellakaan synny mistään itsepuolustuksesta. Tajuut sä, että Sergei on vaarallinen? Ai niin, ja tätäkään sä et ole muuten kuullut. Se oli Sergei, joka silloin... Te ette tunne sitä niin kuin mä. No mihin sä nyt meet? Ei kuulu sulle. Me viedään sut takas vierotukseen. Päästä irti! Oot sä nyt tyytyväinen? Sait sit loukottua Katariina. Kukahan tässä loukkaa ja ketä? Sulla on jotain sanomista, niin sano suoraan. Ihan niin kuin sä et tietäis, mistä mä puhun. Pitikö sun ja Katariina muuttaa heti yhteen?
Isabella on muutenkin ihan hajalla. Niin me ollaan kämppiksi. Minkälaiset kämppikset heiluu puolialastomina, vaikka ne on just muuttanut yhteen? Niin. Sellaista, jotka tekee remppaa, sitten menee sen jälkeen suihkuun. Mutta ei yhdessä. Ai te ette oo siis... Joo, ei olla, ei. Ja vaikka oltaskin, niin eipä se sulle kuuluisi. Eli mun pitäisi nyt siis uskoa, että sun ja Katarinan välillä ei ole muka mitään. On kyllä ihan sama, mitä sä uskot. Mutta jos sä suunnittelet jotain yhteistä tulevaisuutta Isabellan kanssa, niin mä kehotan sua suhtautua vähän varauksella siihen, mitä se nainen sulle sanoo. Puolakka. Johas, täällä onkin tuttuja. Käy vaan istumaan. No niin, mites voin auttaa? No, Outse on ollut viime aikoina aika itkunen, eikä oikein ruokamaistu, eikä juokkaa mitään. Jaha. Onkohan sulla vähän vatsanpuruja? No sitä mä en tiedä, mutta kuumetta on ollut 37 ja 8. Eikö se ole aika paljon? No, se ei ole vielä merkki mistään vakavasta. Pienen lapsen normaalikin lämpö on korkeampi kuin aikuisen. Okei. Pitäisikö kuitenkin ottaa sydänfilmi ja verikokeet? No, katsotaan ensin yksi toinen juttu. Avaapa vähän suuta. Noin. Joo. Oi, niin siellä on ensimmäinen hammas tulossa. Nyt jo? Joo, ei ihme, että vähän itkettää ja on lämpöäkin. Eli ei mitään vakavampaa? Mä vilkasen vielä korviin, mutta melko varmasti tää itkuisuus johtuu hampaasta. Ja sulle mä määrään vähän särkylääkettä, niin saat sitten yöllä unen päästä kiinni. Ismo, mä oon melko varma, että Antti ei ole ehtinyt kuunnella niitä nauhoja. Se on tehnyt pitkiä työvuoroja. Mistä sä sen mukaan tiedät? Olin tuossa sattumoisin aiemmin Puolakalla. Ja siellä mä kuulin, että niillä olisi talo tänään tyhjänä. No mitä sä aiot? Aion pyyhkiä Antin koneelta mun tunnustuksen. Mä en tiennytkään, että sä hallitset ton tietotekniikan noin hyvin. No en mä sitä hallitsekaan, mutta pakkohan tässä on jotain yrittää. Siinä yrittämisessä ei olisi kyllä apurista yhtään haittaa. No hyvä on sitten. Mihin aikaan sä oot aikonut... Minä se vain on. Kävin tuossa kiuasta katsomasta, kun joku asukas oli valittanut. Joo, ja mä oon täällä ihan sattumalta. Aivan vapaasti. Eikä tarvii näyttää noin syyllisiltä. Ajattelinkin, että sä tuut vielä etsiä mua. Mikä mesta tää oikein on? Mitä sä haluut? Oisko sulla omppuja? Ei kukaan vedä enää niitä. Mut jotain paljon parempaa kyllä on. Ai joo, okei. Mitä toi on? Montako otat? Onks toi vahvempaa kuin omput? Mitä sä sit haluut aspiriinia vai? No otatko vai et? Ei mulla tässä koko ilta aikaa. Ootko sä illalliselle menossa, kun oot noin nättinä? Kiitos. Ossi ja Oji odottaa mua Amandassa. Ja Antti se vaan paiskoo töitä. Raukka parka. Mut näköjään sullakin noita töitä riittää. Joo, mun työajat on vähän tämmösiä. Heippa. Reitti selvä. Pipo pois.
operaation aivot. Mä oon sentään ollut vähän enemmän näissä agenttihommissa. Sun kokemuksessa rajoittuu siihen, että sä liehittelet sun sydänkäpyäs naapurikonstaapelin käskystä. Jatkaako agentti Taalasmaa tätä operaatiota vai jämähdetäänkö me tää? Antti huoneeseen. Jiri ja Heidi. Odotetaan, kun ne on lähtenyt. No ei se Ossi ole kotona. Soita sille vielä. Se puhelin oli äskenkin kiinni. Ossi on ainoa, joka ehkä saisi puuttua Pepille järkeen. Meidän on pakko löytää se. Operaatio jatkuu. Mulla on päivystys kesken. Voitko ottaa kiireisen tapauksen jonon ohi? En voi. Me ilmoittautuu vastaanottaja ja pyydän, että laittaa sut toiselle lääkärille. Hei, mä haluan selittää Isabella ja mun jutun. Ei kiinnosta. Mä en missään nimessä halunnut loukata sua. No miksi sä menit sänkyyn naisen kanssa, jonka ansiosta mä määräilen tälle jotain saikkuu? Mun pitäisi olla leikkaussalissa pelastamassa ihmishenkiä. Moi. Moi. Outseen nukahti. Mitä ne sanoi lääkärissä? Sille tulee ensimmäinen hammas. No, oishan se pitänyt arvata. Mä annoin sille särkylääkettä ja uuden purulelun, niin sen jälkeen on nukuttanut hienosti. Tervetuloa. Saisiko teillä olla jotakin tähän alkuun? Joo. Me otetaan sampania. Me juhlitaan Outseen ensimmäistä hammasta. Oi, onneksi olkoon. Nauttikaa nyt tästä vauva-ajasta. Se on ainutlaatusta. Menee ohi ihan liian äkkiä. Kyllä me taidetaan olla onnekkaat, jos ainut murhe on Outseen kutiavat ikenet. Ehkä me ollaan ansaittu onnea. Onhan tässä ollut kaikenlaista. Eikä Pepistäkään tarvii enää kantaa huolta. Nyt on sitten pienemmillä ja vähän isommillakin lapsilla kaikki hyviä, ne on turvassa. Jollet sä osta, niin sä voit lähteä sit saman tien menee. Mutta eikö sulla mitään, mitä ei tarvis piikittää? No et kai sä piikkejä pelkää. Mä haluaisin jäädä koukkuun. Ei yhdestä kerrasta mihinkään koukkuun jää. Se on pelkkää propagandaa. Onko mä oon kuullut ihan muuta? Ja mulla on muutakin tekemistä kuin kinata siitä pikkupentujen kanssa. No ei ihan oikeasti, kyllä mä tarviin jotain täksillaksi, mutta sen jälkeen mä lopetan. Eli sä ostat.
Vaikea kuvitella, että saisit hypännyt Isabellan kanssa sänkyyn muuten kuin kostaaksis mulle vanhoja kauloja. Se oli mun puolelta typerä moka, mutta se ei liittynyt suhun mitenkään. Koska sulla myydä kamaa?